Morjes Kioski Journalin katsojat. Mä julkaisin just uuden videon, Ilmastouutiset-videon, mutta se ei ole tällä kanavalla. Ilmastouutiset ei jatka enää tällä kanavalla, koska mä aloitin uuden Timo Korpi-kanavan. Se on uusi, tyhjä ja yksinäinen kanava. Menkää sinne, menkää katsoa se video. Tää kanava jää Toivon ja Matin haltuun, niin me nähdään sitten sillä uudella kanavalla. Klikatkaa tuolta tai näistä tai jostain linkistä alhaalla. Tähän siihen.